Moikka, mä oon Netta ja mä kerron teille nyt autismista ja naiseudesta ja miksi se on niin huonosti tunnistettavaa. Miksi niin monet autistiset naiset ja tytöt saavat diagnoosinsa vasta aikuisina tai eivät saa sitä koskaan? Tämä on suuri kysymys, kun puhutaan autismista ja naiseudesta. Tällä videolla kerron 3 minuutissa, miksi autismi jää naisilla niin usein tunnistamatta ja miksi maskaaminen on avainasemassa. Suurin yksittäinen syy tähän on se maskaaminen. Ja mitä se sitten tarkoittaa? Se tarkoittaa, että monet autistiset tytöt oppivat jo hyvin nuorena tarkkailemaan ympäristöään ja matkimaan muiden sosiaalista käytöstä. He saattavat pakottaa itsensä katsekontaktiin, vaikka se tuntuisi epämiellyttävältä. Harjoitella small talk-fraaseja peilin edessä. Piilottaa omat intensiiviset erityismielenkiinnon kohteensa, jos ne eivät ole sosiaalisesti hyväksyttyjä. Tämä kaikki on selviytymiskeino. Ongelma on, että se on äärimmäisen uuvuttavaa ja se piilottaa autismin piirteet tehokkaasti paitsi muilta, myös itseltä. Koska autismi on naamioitu, monet naiset saavat sen sijaan muita diagnooseja. Heille diagnosoidaan usein masennusta, ahdistuneisuushäiriötä tai jopa epävakaata persoonallisuutta. Hoito kohdistuu silloin vääriin oireisiin, eikä perimmäinen syy eli autismi ja sen tuomat haasteet, kuten aistiherkkyydet, saa tukea. Stereotypia autistisesta on yhä vahvasti pikkuprofessori, poika, joka on kiinnostunut junista. Naisten autismi on kuitenkin usein sisäistetympää. Se voi olla enemmän analysoivaa ajattelua, syvää empatiaa ja kamppailua sosiaalisen uupumuksen kanssa. Autistinen nainen ei ole vähän rikki. Hän on usein mestari sopeutumaan maailmaan, joka ei ole suunniteltu hänelle. Siksi onkin niin tärkeää, että oppisimme tunnistamaan autismin kirjon monet kasvot, myös ne, jotka on opetettu hymyilemään silloinkin, kun sisällä kaikki tuntuu kaoottiselta. Meidän on murrettava stereotypiat, jotta yksikään tyttö tai nainen ei joutuisi odottamaan vuosikymmeniä ymmärtääkseen itseään. Kiitos kun katsoit.